olen saanut profetian ja ajattelin sen lukea sellaisena kuin olen sen saanut. Ja se on profetia Suomelle ja kehotusta parannuksen tekoa Suomen kansalle ja kääntymään elävän Jumalan puoleen. Jumalan, joka on ilmoittanut itsensä sanassa Raamatussa ja on pyhä Jumala ja on tuonut ja valmistanut meille pelastuksen Pojassaan Jeesuksessa, Kristuksessa ja hänen täytetyssä työssä Golgatan ristillä. Eli tämä koskee Suomea ja aloitan sen lukemisen. Suomi, kevät 2013. Olin jossain huoneessa. Sovittelin ylleni jotain kankaita, mikä kuosi, sopisi itselleni. Ei enää tällaista, ei omahyväisyyttä. Huoneen ikkunasta näkyi Suomen kartta. Kartasta ei näkynyt Lappiin asti. Suomen yllä oli varjo, alempana vaaleampi ja tämän päällä tumma, yhä tummeneva varjo. Varjo tuli idästä. Varjojen reunalla näkyi pedon käpälät. Käpälät olivat Länsi-Suomen kohdalla ja ylempänä jossain Oulun kohdalla. Yritin kurkottaa, että olisin nähnyt Lappiin asti. En nähnyt. Se on sodan varjo. Unessa minut laskettiin hengessä polvilleni rukoilemaan. Oli kehotus rukoilla maamme puolesta. Oli kuva, jossa oli piirrettynä maamme rajat, ääriviivat. Raja heikkeni, viivasta tuli katkonainen, melkein hävisi. Kuva Suomen kartasta. Suomen ympärillä oli kirkas sädekehä ja maassamme paljon kirkkaita pisteitä, paljon enkeleitä. Suomi on se maa, josta paljon pelastuneita. Täällä on paljon rukoiltu ja uskottu. Isämme kutsuvat. Sitten kuvassa Suomen ympärillä oli musta kehä. Tätä Suomea Jumala vihaa, jos hyväksymme samaa sukupuolta olevien avioliittolain. Kuva Suomen kartasta ja vähän sen ympäriltä, maamme miehitettynä. Kuvassa kartalla oli miehiä, vieri vieressä, kuvattu sinisen värisenä, Venäjä miehittää. Kuva tulesta, joka kiertää maamme rajoja, joka maamme rajoilla, Herra varjelee maatamme. Kuva Suomi-neidosta, joka hieman pulska, kulki jotain polkua pitkin iloisesti, huolettomasti vilkuttaen. Takana metsän reunalla oli peto, joka vaani. Suomi-neito ei huomannut tätä. Kuva tulvasta maassamme. Pellot olivat veden peitossa. Vesi ulottui taloja ehkä metrin korkeudelle. Kuva talosta, johon tulva ei ulottunut. Aita suojasi taloa. Se on rukous. Kuva, jossa Suomi-neito, joku nainen, otti pesukoneesta pois ryppyisen valkoisen lipun. Oli ollut jossain pesussa. Ristiä ei lipussa enää ollut. Kuulin sanat, Suomi on luopiokansaa. Näin nopeasti olemme luopuneet. Kuva, jossa Suomen kartasta näkyi alaosa noin vyötäröltä alaspäin. Suomen päällä luki Venäjä. Unessa joukko ihmisiä käveli peräkanaa hiljaa metsässä, päät painuksissa. Ihmiset ylittivät jonkun joen ja kulkivat sillan tai lautan ylitse. Kohdallani sillalla eräs henkilö tai vartija laittoi käden eteeni pysäyttäen minut. Sanoi, älä ole pakana. Tunnelma oli surullinen. Kehotus rukoilla maamme puolesta sekä evankelioida. Evankeliointi vahvistaa maamme rajoja. 2015. Kuva, jossa ensin näkyi henkilön keskiruumis ja sitten yläosa. Henkilöllä harmaa, tumma vaatetus. Se, että kuva näkyi kahdessa osassa, kuvastaa henkilön suuruutta. Kädessään olallaan suuri leveä miekka, tuhoaja, kasvoja ei näkynyt. Isokokoinen henkilö, jolla harmaa vaatetus. Käsissään hänellä viskaimet, jolla erotetaan ruumenet, kasvoja ei näkynyt. Kuvassa myös naishenkilö, hänellä harmaa vaatetus. Kädessään hänellä oli terävä, kultainen sirppi. Käsi ei ollut naisen käsi, vaan vahva käsi.
Kuvassa henkilö, joka teki jotain työtä. Joku tuli ja merkitsi hänen toisen korvansa. Erottelu on tulossa tai on jo alkanut. Sitä nämä varmaan kuvaavat. 2015. Ääri-islam ei saa eikä tule muuttaa lakeja miellyttääkseen islamia Suomessa, Euroopassa. Maat, joissa voimassa sarjalaki. Täällä naisella, joka haluaa pois esimerkiksi väkivaltaisen miehen luota, ei ole mitään turvaa lain edessä ja saattaa olla, että perhekin tuomitsee. Tällaista ei pidä suosia eikä hyväksyä maassamme eikä muuten. Monet tai jotkut voivat olla todellisessa vaarassa, pelkäävät henkensä puolesta. Näitä ei tule luovuttaa, tarvitsevat apua. 2013. Kuvassa oli yö, kuva oli musta, aallot löivät rantaan, rannassa näkyi kädet. Merestä nousi tumma henkilö. Hänen selkäänsä verellä kirjoitettu 666 tietää olevansa tätä. Häntä ei tule sääliä, hän ei sääli. Ei tule siunata, voi rukoilla, ettei tekisi pahaa, tunnustekoja, eksytystä. Jumalan lapset pääsevät taivaaseen, saatanan joutuvat tuliseen järveen. Siellä ei ole mitään hyvää, ei rakkautta, ei toivoa, ei armoa, ei Jumalaa. Varoitus median vallasta, joka tulee yhä lisääntymään. TV, internet, radio, lehdet. Meillä on nyt se puhuva epäjumala. Nousee median kautta, tavoittelee maailman valtaa. Varoitus antikristillisestä ajasta, eksytyksestä. Saa kaikki valtaansa, ei tule seurata. Sanouduttava kokonaan irti tästä. Ei tule kuunnella radiosta, TV:ssä eikä muuten seurata. Oli vakava ja voimakas varoitus. Kristittyjä pidetään pahoina. Heitä vainotaan. Tulee aika, jolloin ei voi ostaa eikä myydä. Voi ainoastaan vaihtaa. Tulet luopumaan rahasta. Varoitettava myös muita, autettava lapsia, kehotus olla ystävä ja ystävystymään. Voi ja tulee varoittaa muita ihmisiä tästä. Odotettava Jeesusta Kristusta saapuu pian. Tulee takaisin vuorelle Jerusalemissa. Kuninkaana tätä tulee rukoilla. Vuoret siirtyvät. Saan nähdä suuren kuninkaan. Oli myös kuva temppelivuoresta, Kalliomuskeja, tilalle Vääryyden vuori. Sinne ei tule mennä. Varoitus siitä, ettei tule etsiä pahaa, ettei itse joudu väärään puolelle. Kuva elämänkirjasta, joka avattiin. Paljon sivuja, siihen mahtuu paljon nimiä. Kirjasta lähti valoa, ihanaa valoa. Elämänkirja, luodaan uudet taivaat ja uusi maa. Tämä maailman aika on katoamassa. Katse pidettävä Kristuksessa, evankelioitava. Vielä on evankelioinnin aika. Evankeliumi kuuluu kaikille. Raamatun sanasta ei tule poistaa sanaakaan. Lutherilla on rautainen risti. Ei tule väheksyä eikä vihata yhtäkään kansaa. Toiseksi jää. Kehotus myös puhuu aina Jeesuksesta käsin, siten, että turvamme on hyvässä Jumalassa, ei koskaan pelosta käsin. 2013. Paapelin torni, se tuhotaan, se on iso, sinne älä mene, sieltä päästävä pois. Paljon isoja torneja kohosi korkealle, kupoli korkeimmassa tornissa. Kaikki, missä ei ole Jumalaa, tuhotaan. Kehotus useaan kertaan, että älä juhli, oli myös useaan kertaan kehotus, älä pelkää. Israelin lipun alla on voitto, näen sen. Valkeutta ja tuhoa oli kuva Israelin lipusta. Lipun alla oli kuitenkin kohoama Kalliomuskeijan muotoinen. Kehotus kiittää suurta Jumalaa, ei saa toivoa tuhoa. Kehotus muistaa, että olen loppuun asti syntinen. Kehotus myös puhuu aina Jeesuksesta käsin, siten että turvamme on Jumalassa, ei koskaan pelosta käsin.